paremminkin mennä. Joo. Lähtikö siellä vesipumppu pyöri? Mä oon kuullut. Joku surin sen. Täällä on varmaan ollut joku vanha EGR-venttiilisysteemi. Niin sitä tulppaan pois tässä. Periaatteessa kone on aika lailla kasassa. Nyt tulee tuohon venakopat vielä maalauksessa. Niin. Näin jäljellä sitten tänään vielä aletaan laittaa kytkintä ja vauhtipyörän kytkintä paikalle, että heitetään vaihelaatikko tähän perään ja öljypohja. Sitten se alkaa olla aika lailla siinä. Vedätkö Janne nyt sen vai? Tai mä voin tulla kyllä itsekin. Miten se sitten katkaisee nätisti ton vaijerin ja kelaa takaspäin? Ottaa sen täältä irti. Niin, että vetää sen pittuun se, että se katkaisee. Niin. Elikkä meillä on tällainen öljypohja. Siinä on roiskesuoja. Edellinen omistaja tuohon koneelle tehnyt. Mä en vaan tiedä, uskallanko mä käyttää tätä vai ei. Ettäs tarvitse tehdä mitään muutosta kuin jatkaa sitä työtä. Joo, päästä nytkään tästä kanssa. Tuskin siellä pohjassa kuitenkaan tulee käymään. Päästä! Siellä kantaa, mutta siellä ei sit jousta vissiin. Pidäs poliinti ylhäällä. Jota ylhäällä. Joo, kyllä se menee nollille kuitenkin. Joo. Helpotetaan pakosarjan asentamista, niin otetaan vähän näistä pulteista poikki, kun niissä saakli ahastuu. No, mutta laitetaan nyt nuo bensapumput toimii silleen, että virrat kääntää päälle, ne lähtee. Ja flekti on silleen, että se moottori yhdessä ohjaa suoraan nyt kaikki. Niin se on ok. Okei. Joo. Noniin. Bensapumppu päälle, kun virret lähtee, flekki toimii automaattisesti, siinä oli käsky. Kyllähän tää nyt silleen niinkään paljon näitä johtoja sit. Osa on merkattu ja osa on sitten tälleen niinku vaan körrätty tänne vaan. Vähän joutuu setvimään. Ja tässä ei saa kuulemma olla mitään muuta kuin virta kytkiä ja sitten mistä lähtee autokäynti. Mitään muuta ei saisi kuulemma olla. Siinä on niinku lähtökohta. Tässä ei oo koukkuja kiinni. Niin, taas vähän. Onks tää nyt jo muutakin? Onks se parempi? En mä tiedä, pitäkää vaikka motoria vai? Niin. Ei se nyt ihan näy paljon tarvitse sieltä väkivaltaa. Eli sen pitää mennä melkein kato. Joo. No nyt tästä tuli oikein viimosen päälle. Viimosen päälle. Tää on pikkasen kanssa.
Se on siinä. Voi vittu, 2,5 tuntia saatana ihan laatikon kanssa. Mitä? Tässä meni 5 minuuttia. Tässä sanoo niin kuin Niko, että sä vittuun tätä keilahallista. Siinä laatikon asennuksessa oli, oli väsyneitä poikia. Siinä tuli vähän, tai me tehtiin se Finrift-tyyli, eli me tehtiin se 2 tai 3. Kuinka monestikin? No, se oli monta kertaa kuitenkin siinä loppuillasta. Väkisin yritettiin survoa laatikkoa melkein paikalle, eikä mennyt sinne. Sitten Janne näppäränä poikana huomasi, että meillä oli kytkimestä yksi levy vähän vinosti siellä paikallaan, niin siinä sitten meni vähän aikaa, mutta saatiin sekin kasaan loppuun. Viikon loppuna heitettiin moottori keulille ja sitä nyt tuossa kytketty paikalle ja kaikki nippelit ja nappelit siihen, ja Samikin tuossa on maalannut venakopat ja turbon imupuolen ja nyt ei periaatteessa tossa enää hirveästi ole, niin jos ihan hyvin menee, niin vielä tänään lyödään ekaa kertaa tulille ja katsotaan mistä antautuu. Big problemi, mutta siinä on vaan se, että täällä tuossa hienossa sähköhässäkässä on 1 tai 2 piuhaa paskana. Siellä on joku piuha paska. Tää kausi on kuin masentaa ennen kuin se edes alkoi. Eihän meillä ollut äsken yhtään kiirettä asiassa. Nyt meillä ehkä on vähän. Tehtiin tossa pieni testi. Testattiin, että suuttimet, kun viime kauden lopussa niin jäi auki jostain syystä. Ja meillä on nyt ollut ekuja. Suuttimet huollossa, niin pitäisi olla kunnossa, niin tehtiin vaan testi, että testi nyt sit kun lyödään virta päälle ja pumput päälle, niin suuttimet aukeaa ja päästään läpi. Elikkä meillä siellä on joku ongelma luultavasti johtosarjassa jotain. Sekin on, että siellä pitäisi niinku 8 piuhaa olla vaurioituna, niin kuulostaa vähän oudolta sekin, mutta näköjään sekin on mahdollista, kun ei ainakaan keksitä mitään muuta. Mutta nyt on keskiviikko ja huomenna illalla tämä auto menee CCL:llä. Jätetään toi moottoripuoli tässä pariksi päiväksi ja tehdään nyt kori teippauskuntoon, niin huomenna illalla Samin kanssa väännetään kasaa tässä nopeasti. Korisarja loput paikalleen ja hiotaan ja maalataan jotain pientä paikkaa sinne alle valmiiksi. Sitten työnnetään auto tuossa pihan poikki CCL:lle ja sitten ne saa tehdä taikojaan siellä.
No meillä on rahat loppu ja pitäis lattia siivota ja sulla on tommonen kone tossa, niin pistetään tommonen mainospaikka tohon Niklaksen kyllikkiin ja tai pistetään vaikka koko semmonen tonnina jalkuun, niin se voisi olla ihan jees. Plus alvi. No niin, imuri. Onko imuri? Tää on ihan mitä sä haluat. Sä voit lentää tällä tai olla lentämään. Kotli, lentokone! Okay. Istu siihen kyytiin vaan. Mitä apua?